kaikille Soijuska täällä ja tänään meidän pitää puhua. Mä voisin tehdä tänään ehkä, jos mä saan sen Legendary Chasing Clash Royale, mä voin tehdä tälle Juuska Novit kanavalle siis. Ja sitten mä ajattelin tehdä tälle mun tälle mun Juska Done RM-kanavalle. Mä ajattelin tehdä tänne mun kaikki striimit. Niin et sitten ei tarvitse tehdä tällekin vaan pelivideot. Niin että silleen. Että mä nyt en tiedä milloin nämä videot loppuu, kun mä en saa tähän laittaa sitä hyvää sovellusta, niin mun pitää sitten tehdä poistaa tallennustilaa. Sitten mun pitää sen jälkeen tehdä jotain lyhyitä videoita. Mä en voi kauan pitkiä striimejä tehdä, vaikka ne olisi oikeasti jotain kovin pitkiä. Elikkä joo. Mä ajattelin tehdä semmosia videoita. Mä pyydän anteeksi siitä edellisestä videosta. Se meni pieleen. Mä vaan silleen mitä. Eli joo. Erottakaa sinne teskiin, että tekisikö mä semmosia videoita, että mä vaan striimaan tänne kanavalle. Vai sitä, että mä tekisin tänne pleikkavideoita. Tai kun mä teen tuolle mun pelikanavalle ja sitten niin. Niin mä voisin tehdä tänne vaikka että mitä kaikille että vaikka 5 asiaa, mitä kaikille sanottiin pienille. Vaikka että syö Matti sieltä reunasta, siellä on kylmempää. Mun vitsi. Mutta joo, sori siitä videosta ihan kauheasti. Se oli turha lataus YouTubeen, se vei mun tilaa. Oota, jos mä saan poistettua sen silleen, että mä poistan sen mun täältä kamerasta. Eikä joo, tää on kiva, kun mä saan välin siirrettyä tätä kuvaa. Eli joo, tämmönen video tällä kertaa, tykätkää, kommentoikaa, tilatkaa, eli se on moro.